No, minä olen Pia Järveläinen ja minä olen tuotantoporari. Porarin työssä mieluisinta on se, että sulla on yksilöity kone. Tavallaan teet sitä töitä yksin, mutta sitten jos tulee ongelmatilanteita, niin sitten on siinä kuitenkin muitakin ryhmän jäseniä, jotka voi tulla sitten auttaa. Kun tullaan poraukseen ensimmäiseen aamuvuoroon, niin tietysti sitten on aamupalaverit, joissa käydään läpi, mitä on tapahtunut ja kaikki semmoiset tärkeimmät raportit. Sitten meille jaetaan konhet ja kerrotaan, missä ne on ja onko niillä mahdollisesti huoltoja tai jotakin. Ja sitten me mennään niille koneille ja aletaan töihin. Porauksen tiimikoko on 10 poraria ja 1 työjohtaja. Hyvä porukka. Kaikki tämmöiset tarvittavat suojavarusteet ja muut saadaan tervan puolesta, todella hyvä asia. Mehän ei siellä millään käsiporalla täristellä, vaan meillä on ihan tiiviit, hyvät hytit. Saadaan olla vaunujen sisällä, ei tarvitse sateessa olla. Me voin suositella tätä melkein kaikille. Porarin työ on ihan parasta ja se sopii semmoisillekin, jotka ei ole ikinä nähnytkään poravaunua. Täällä on hyvä koulutussysteemi ja perehdytys ja meillä on simulaattoreita, millä voi harjoitella sitä ensin, ettei tarvitse kylmiltään mennä koneeseen. Ja siitä se lähtee. Intoa ja mielenkiintoa ja huumoria. Tämä teknologinen kehittyminen on hyvin mielenkiintoista. Meillä on ollut kokeiluja ja sitten nyt kun on tullut nämä etäporaukset, mikä mahdollistaa esimerkiksi vaarallisissa paikoissa poraamisen, niin silloin ihmisen itse ei tarvitse mennä sinne koneeseen, vaan pystyy ohjaamaan ja täysin poraamaan eri paikasta. Että todella hyvä. Tekee työstä mielenkiintoisempaa. Tuotantoporarin työ on tässä kaivoksella minun mielestä ihan parasta hommaa. Kevitsa sopii työpaikkana ihan kaikille. Täällä on rento meininki ja sitten vaan avoimin mielin. Tervetuloa!